No niin, tervepä taas. Täällä ollaan kotona. Tossa oltiin 2 viikon reissulla. Ei missään ulkomailla, vaan ihan Tampereella. Olin kautta Ylöjärvellä. Ja siellä tapahtuu vaikka mitä. Niin, mä voitin tossa Samsung Galaxy S6 ja siitä tulee unboxausta heti kun se tulee vaan meikälle. Ja näin. Mutta tässä nyt on vaan ollut tässä kämpillä ja kävin ostaa vähän limukkaa ja näin. Sori toi hurina, jos se kuuluu siihen kauheestikin, mutta mulla on tossa mun pöytäkone nyt päällä. Ja tossa yksi tuuletin tekee sitä hurinaa, jos me tehdään. Näin, niin hurinaa ei kuulu. Se on toi yksi tuuletin, mikä tossa hurinaa tekee. Mutta ei anneta se häiritä. Tosiaan unboxausta on tulossa Galaxy S6. En tiedä, että kumpi malli se on. Onko se S6 vai S6 Edge vai miten se lausutaankaan. Mutta täytyy katsoa nyt sitten, kun se mulle tulee. Mut tämmöstä tällä kertaa. Eipä mulla ole tällä kertaa tän enempää. Se on mun puolesta näin kuvin näin tunnelmin. Morjens.